Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä. Viimeistä viikkoa viedään mun duunissa. No ei tietenkään työt lopu, vaan kesäloma pukkaa päälle. Tää viikko töissä ja sitten isyysvapaiden ja kesälomapäivien kautta mulla on 7 viikkoa vapaata töistä. Hirveästi ei ole suunnitelmia sillä kesälomalle, mikä on ihan jees itsestäni, mitä nyt pari pikkureissua tullaan tuossa tekemään. Me lähdetään tuossa heti, kun kesäloma alkaa, lähdetään käymään tuolla vähän maalla, katsomassa lehmiä ja sellaista, ja sitten myöhemmin mennään Tallinnaankin viettämään öitä perheen kanssa. Ja mitään etelälomaa ei siis ole tiedossa, vaan katsotaan, mitä kesäloma tuo tullessaan tässä silleen tälle perheelle. Se, mitä se tuo tullessaan, on kyllä potentiaalisesti sitä, että niin pääsenkö mä tekemään näitä videoita. Ja se on vähän ongelmallinen jo ensi tiistain kannalta. Toki, koska nyt on tällainen kaikkien pelaajien juhlahetki menossa, eli E3, niin niiden kautta mä saan kyllä varmaan ensi viikoksi tehtyä videon. Se on tietysti vähän tylsää teidän kannalta, että niin mä teen sitten, että vasta viikon päästä te näette mun mielipiteet sitten Ubisoftin, Nintendon ja Sonyn E3-jutuista, mutta jos mä en sitä videota tekisi, niin videota ei tulisi, joten hyväksykää tämä pieni feelu ja katsokaa sitten ensi viikolla. Se tosiaan on tässä ja muuten en tiedä, miten tulee tapahtumaan sitten tuossa kesälomalla, että veikkaa, että voi tulla vapaa-iltoja, voiko olla striimejä tulosta tai sellaista, mistä näistä tietää, mitä tulee, mutta se siitä syssytyksestä, mennään pelikuulumisiin. Ori and the Blind Forest on nyt läpäisty. Viime viikolla mä sain sen pelattua läpi ja kyllä se kaiken kaikkiaan jätti todella, todella positiivisen kuvan itselleni. Se oli juuri koko matkansa ajan sitä tunnelmallista, hyvää tasoloikkaa ja haastavaa taisteluakin parhaimmillaan. Totta kai kaikki ei aina ole ihan täydellistä, ja kyllä siellä niin kuin oli yksi vaihe, missä mä olin sille, että niin tämä on selkeästi heikointa antia tässä pelissä. Siinä oli tällaista kikkailua painovoiman kanssa, että siinä meni hermot oikein kunnolla, mutta sekin näin nyt tämän vajaan viikon jälkeen, kun on läpäissyt peli, niin ei sekään enää paina siellä, vaan kyllä se, niin kuin se itse pelin visuaalinen antia ja se tunnelma on se, mikä jää tästä erittäin vahvasti eniten mieleen koko pelistä. Mukavan kestoinen, mutta taisi mennä noin 12 tuntia siihen peliin. Kokonaisprosenttikin oli jo varmaan ihan reipas, en mä tiedä, 80 vai en mä muista mitä se oli, mutta niin, ihan hyvin tuli sellainen fiilis, että niin, tämä peli on nyt nähty. Ei ollut mitään fiilistä, pitäisi lähteä keräilemään yhtään mitään puuttuvia pyykeleitä ja kyykeleitä sieltä maastosta, että olisi saanut hoonattua vielä skillejä enemmän, vaan se oli siinä, Ori on pelattu läpi. Edelleen pystyn suosittelemaan sitä teille kaikille. Luonnollisesti se on aina perinteistä, että niin, kun on peli läpäisty, tulee, että niin, no mitä sitten nyt pelataan. Ja yhden illan, vai menikö peräti 2 iltaa, vaan sillä, että niin, eipä mun tarvitse pelaa juuri yhtään mitään. Ehkä pelasin vähän Street Fighteria Nintendo Switchillä, tai sitten en pelannut mitään. Mutta sitten mä olin, että niin, joo, jostain syystä se Little Nightmares, peli on jäänyt mieleen, että se voisi olla sellainen passelipeli tähän hetkeen, joten mä sitten, koska mulla on siellä GameStopissa ollut säilössä rahaa jonkin verran, menin katsomaan, että mitä ihmettä niin kun mä voisin ottaa sitten sieltä. Ja, se on tosiaan, että niin, vaikka mä olen ehdottomasti fyysisten versioiden keräilijä, niin nyt on tullut sellainen, että niin, mä en enää haali sitä Special Editionia välttämättä pelistä, ellei se on tosi niin kuin, vähän, no joo okei. Okay. Pääasiallisesti mä halusin vaan perusversion pelistä, eli ihan tämän peruskotelon itselleni. Tuota nyt ei vaan ollut GameStopissa, missä oli vaan erikoisversiota, joten mä jouduin ostamaan ton ison laatikon, jossa on kaikkea turhaa kilkettä sisällä. Ja se itse asiassa oli jännä huomata just niin, että miten mua ärsytti oikeastaan se, että mä jouduin raahaamaan tuollaista turhaa roskaa kaappiin. Niin viemään tilaa, koska mä olin justin saanut vietyä vanhoja DVD-täkin divariin silleen, että niin taas, nyt taas tulee turhaa täyttä, kun tuollainen iso laatikko sinne tulee. Musta tuntuu, että mun pitää tehdä silleen, että niin saman tien kun mä oon pelannut tuon pelin läpi, niin mä vien sen vaihtoon ja sitten en mä tiedä tuolla boksille, että lahjoitan jollekin tai laitan jonnekin. Mutta itse pelistä. Little Nightmares on ollut aika suoraan sanottuna.
tunnelma on erittäin hyvä, visuaalisesti oikein kiva. Valitettavasti justi vaan siinä on pieniä vikoja, jotka rikkoo pelihetkeä ja pelaamista. Checkpointit on todella huonosti tehty ja sen lisäksi sitten myös peli, kun se on, niin kuin, se on kuitenkin niin kuin periaatteessa 2D-tasoloikka, mutta siinä kuitenkin on sitä 3D, että pitää mennä vähän niin kuin siinä radalla liikkua syvyysakselilla myöskin, niin tämä on aiheuttanut vähän liikaa ongelmia. Eli hypyt, joita joutuu tekemään tässä välillä kiireestikin, yhtäkkiä lähteekin pois ja tiput jonnekin rotkoon tosi helposti, koska sinun olisi pitänyt tähdätä vähän tolleen kallelleen tuohon suuntaan, että tuo platformi oli siellä, mihin sinun pitänyt tähdätä. Ja näitä tapahtui aika monta kertaa tuossa mun ekalla pelisessiolla. Pelasin aika kauan pelasin ja aina välillä turhaudessa laitoin ohjelmen pois, mitä mä teen, jatkoin pelaamista. Mutta sitten jossain vaiheessa tuli taas kerran tapahtui sitä niin, että taas putosin ja kuolemaani ja taas checkpointti vei jonnekin liian kauas, niin se turhautti tosi paljon. Mä en tiedä, tuleeko tuo peli parantumaan. Mä oon päättänyt, että mä pelaan sen kyllä läpi, mutta että niin, mitä se tulee olemaan sitten jatkossa. Veikkaan, että nämä kaksi ärsyttävyyttä kyllä syö vähän arvosanaa tälle pelille, mutta se siitä. Little Nightmares on nyt pelailun alla. Kerron sitä myöhemmin lisää, kun oon pelannut sen läpi. Sitten tähän videon aiheeseen, josta mä oon kerännyt nyt jotain juttuja. Okei, tämä video koskee käytännössä E3:sia ja etenkin kahta pressitilaisuutta, mitkä on nyt ollut sellaiset, mihin mä kiinnitin huomiota. Eli Bethesdan sekä Xboxin striimit, briefaukset. Molemmat katsoin tänä aamuna ja niissä oli hyvää ja niissä oli huonoa. Etenkin nyt Xboxista mulla riittää vähän enemmän sanottavaa, kun taas Bethesdan tilaisuus tuntui olevan semmoinen, että niin, no onpas teillä välivuosi menossa, mutta hyvähän sieltäkin on tulossa. Okei, käännä Bethesda aika läpi, koska se on ehkä lyhyempi. Eli Bethesda on armas pelitalo, vaikka kaikkia heidän pelejä nyt todellakaan olekaan kiinnostunut testaamaan. Nyt oli kuitenkin sellaista, että niin, tosi paljon oli sellaista, että niin tosi sivutuotemeininkiä. Eli justiin mä lasken tällaista sivutuotteiksi tämän VR-meining, mitä siellä oli, koska siellähän puhuttiin tosi paljon Fallout 4 VR:stä, joka on vaan HTC Vivelle tässä vaiheessa. Mutta se siitä, ja sitten oli Doomistakin, oli jokinnäköistä hassusta nimettyä VFR. Mutta että niin, mikä sitten eniten jäi mieleen, oli se, että niin, nyt nähtiin Skyrim-meininkiä, mikä on Nintendo Switchille tulossa. Ja se traileri oli mun mielestä huono, musiikki oli aivan kamala, se ei yhtään tehnyt oikeutta sille pelikokemukselle. Plus sitten, mä ymmärrän, toki ne esitteli sitä, että näinkin tätä voi pelata, mutta siinä trailerissa pelattiin motion-kontrolleilla. Ja mä en usko, että kukaan haluaa pelaa Skyrimia noilla motion-kontrolleilla, että ammutaan jousta sille, että joikoneja heilotellaan. Se näytti vaan väärältä mun mielestä. Amiibo-tuki tulee olemaan tässä, joka tietää kivaa, koska mullahan Amiiboja riittää. Ja mutta että niin, ehkä kuitenkin päällimmäisenä, että vaikka trailer oli huono, niin se kuitenkin vähän niin kuin kondensoitui tämä ajatus tästä, että niin, se on oikeasti tulossa. Niin massiivinen peli kuin Skyrim on, ja niin miten mä oon halunnut pelaa sitä monta vuotta kunnolla, niin nyt mulla tulee mahdollisuus pelaa se mukana kannettavalla konsolilla. Ja se on mulle itselle semmoinen kokemus tai päässä, että mä pystyn kantamaan noin isoa peliä. Toki Breath of the Wildkin oli todella suuri, mutta Skyrimia mä pidän ainakin mun tässä vaiheessa pääasteikon silleen vielä vähän korkeammalla, joten se on kova juttu. No mutta totta kai Bethesdan toinen iso juttu oli se, että Wolfenstein 2, The New Colossus tulee, eli lisää Wolfensteinia. Minä en ole FPS-fani millään tavalla, mä en ole hyvä niitä pelaamaan, mutta mä kyllä tykkään, jos mä löydän hyvän FPS:n. Wolfenstein The New Order sekä lisäosa siihen Wolfenstein Old Blood oli mun mielestä aivan huikeita ja hauskoja pelejä, vaikka olivatkin FPS-räiskintöjä. Koskaan ei ole tylsää, kun saa lahdata natseja. Niin se vaan on ja niin se tulee aina olemaan. Ja mielenkiintoista katsoa, miten Wolfenstein 2 tulee viemään vielä eteenpäin tätä Wolfensteinia. Tämä 8-minuuttinen huikea traileri antoi ja nostatti odotuksia tosi paljon, tuntuu olevan aika mieletöntä menoa siellä ja ehdottomasti kova juttu loppuvuodelle. Tämä ilmestyy lokakuussa, on 27. päivä ja
kyllä vähän tuntuu siltä, että voisin jopa ihan pikaisesti sen hommata itselleni, koska Wolfenstein on siinä, missä ne Doomikin oli harvoja ensimmäisen persoonan räiskintoja, mistä tämä pelaaja tykkää. No nyt me voidaan ruveta puhumaan ja siirtymään sitten siihen itse isompaan aiheuttajaan, eli Xbox X:ään ja Microsoftiin. No, aloitetaan nyt siitä tietenkin, että niin mulla on erittäin hankala katsoa näitä tällaisia E3-pressitilaisuuksia mitenkään sille avoimin mielin, koska mä inhoan sitä teennäistä menoa, mitä ne tarjoaa. Ja yksi teennäisimmistä kusipäistä, mitä mä tiedän, on Phil Spencer. Ja totta kai heti, kun se mies joukotteli taas mukaan niin kasuaalinen ja rentona siihen puhepisteelle, niin mä olin silleen, että Jumala kautta toi on vastenmielinen jätkä. Ja siis silloin vaan siitä huokuu semmoinen oikein ylimielisyys. Ja semmoinen hello fellow kids meininki. Ja mä en vaan sitä jätkää pysty sietämään millään tavalla. Joo, se puistattaa mua. Mutta hän oli siellä ja totta kai sitten siihen päälle vielä ne maksetut hurraajat tässä tilaisuudessa. Voi hyvänä aika, mitä mä rävin hiuksia, kun mä duunulla tätä katsoin. Mutta okei, tärkeintä oli sillä, että niin Xboxilla oli erittäin vaikea paikka juuri nyt. Heidän piti esitellä uutta tulevaa tehomyllyään niin, että ihmiset eivät jäisi miettimään, että helkkari mitä kukkua samalla tapaa kuin teki, kun Xbox One julkistettiin. Ja tota niin, mitä mä nyt muistan tästä, mitä se oli, niin, tota, niin Xbox One X ilmestyy marraskuun 7. päivä maailmanlaajuisesti, ja oletettavasti ei ole samanlaista mitään odottelua kuin oli Xbox Onein kanssa. Kauheasti siinä kerrottiin erilaisia numeroita, ja mitä siihen kuuluu, ja mitä se on, ja kaikki terafobit käytiin taas läpi, ja nörtit muka hurras siellä yleisössä, ja mä en, joo ne maksetut huutajat voi perhana sentään. Okei, tärkeimpiä olisi, että niin totta kai se on kukaan, että jos te odottaa, totta kai se on yhteen sopiva kaikkien Xbox One-juttujen kanssa, mutta että niin se, mikä on mun mielestä ihan kiva pointti, oli just, että niin Xbox Onein pelit vähän näyttää, tulee näyttämään paremmalta siinä, ja ennen kaikkea se, että niin latausajat tulee olemaan lyhyemmät, niin se on semmoinen tarpeeksi melkein tekosyy, että voi miettiä sen ostamista. Mutta just niin kuin, että niin 4K-telkkari on pakollinen ja kaikkea muuta sellaista, samaa kuin Pleikkarilla Prossa oikeastaan. Mä en siinä kuulu oikein mitään muuta sellaista, mikä olisi ollut niin kuin mulle sellainen pakko-ostospaikka. Uusi rauta totta kai saa aina ostohalut liikkeelle, mutta kun tulee tämä hinta vastaan, niin voi vähän rupeaa mietittää, että onko se sentään sen arvoista. Pleikka 4 Pro toki on mulla hyllystä, mutta senkin ostaminen oli mulle pitkään sellainen, että niin, mihin mä sitä muka tarvitsen. Okei. Xbox One X:n hinta tulee olemaan 519,99 €, joka on yli satasen kalliimpi kuin mitä Pleikka 4 Pro on. Tämä totta kai ei tee hyvää ainakaan Suomessa. Suomi on PlayStation-maa, se on selvää, ja Suomessa Xboxilla ei ole jalansijaa, joten suomalaisessa piireissä tämä ei tule aiheuttamaan minkäännäköistä vallankumousta, tämä tehokonsoli, niin vakuuttava kuin se onkin. Maailmanlaajuisesti en tiedä kyllä, että onko tämä hinta $499 sitten myös tämän konsolin tappaja muuallakin. Vähän luulen, että näin on. Kuitenkin niin hölmöä kuin se onkin, niin mulle ehkä kuitenkin, jos on siistiä, että olemassa olevat pelit näyttää paremmilta ja ne pyörii nopeammin ja lataa nopeammin, mutta että niin, se oli mun mielestä vaikuttavin itselle tässä esittelyssä, oli se, että niin, tämä on kaikkien aikojen pienin, kato mä teen Phil Spencer kättä, kaikkien aikojen pienin Xbox Xbox-konsoli, mitä on tehty. Ja mä olisin, että niin, siistii. Tilaa säästyy. Pakkohan toi on hommata kun on takia. Mutta justi, jos mä myisin mun Xbox Onein nytten, mä saisin ehkä siitä 150. Mulle jäisi silti 350 itse maksettavaa, ja mä en tiedä onko tosiaan sen arvoista. Mutta pelithän on se, joka tämän konsolin myy. Ja Xbox One, Xbox-tiimi oli oppinut luonnollisesti Xbox One-katastrofista, ja he painottivat nimenomaan pelaamista tällä kertaa.
Sanovatko, että 42 peliä tullaan näkemään tässä esittelyn aikana, ja niin se taisi ollakin. Osa oli trailereista lyhyempiä, ja osia esiteltiin vähän enemmän. Mä nyt tässä käyn läpi muutamia nimikkeitä, jotka siinä esiteltiin, ja kerron mun ajatukset niistä. Tämä on vähän luettelomaista, mutta niin varmaan kaikki nämä tällaiset Xbox- tai E3-videot on. Eli Metro Exodus. Jos kuuluu tätä pieni napsuttelu tässä, niin mä painan tos justiin aina command-tabia, että niin mä pääsen katsomaan muistiinpanoja. Metro Exodus oli odottamaton peli itselle. En odottanut, että tämä peli olisi saanut enää jatkoa tässä vaiheessa. Metro 2033 ja Metro Last Light on ilmestynyt jo joitakin vuosia sitten. Metro 2033 oli kiva, mutta ei täydellinen peli, ja Last Light en ole pelannut ollenkaan. Metro Exodus näytti todella, todella hienolta. Mutta sitten vaikka mulle tuli sellainen fiilis, niin joo, tämä voisi olla kiva palata Metron pariin tämän pelin muodossa, mutta sitten mä ajattelin, että niin musta tuntuu, mitä mä tiedän, että se on, joten ei se sittenkään ole semmoinen, että niin alkuinnostuksen jälkeen rupesi hiipumaan jo fiilis ja oli sille, että no, mitä sitten seurauksia meille esitellä. No, kato, mä oon näköjään pyyhkinyt sitä, mä olisin halunnut valittaa, mulla oli muistiinpanoissa valitus siitä Forza Motorsport 7 esittelytilaisuudesta, miten typerää on pelimestuleisteillä autoa, mutta kaikki muut olisi valittanut niin hyvin, ehkä mä en puhu sitä yhtään mitään, sano vaan, että niin tuommoinen auton esittely, kun esitellään uuden konsolin ekaa peliä oikein kunnolla, niin ei se palvele ketään, mutta Xbox varmaan tietää se jo tässä vaiheessa. Assassin's Creed Origins oli vuotanut jo aiemmin, ja puhuttiin Egyptistä, ja siltä Egyptiltähän se näyttikin. Ympäristönä tosi kiva, pelinä ei juurikaan ole itselläni kovinkaan pakollinen hankinta, koska mulla edelleen Ezio-trilogia on pelaamatta Pleikkari 4:lla. Mutta pyramidien kiipely näytti hauskalta, ja mä uskon, että niin tämä peli tarjoaa pelisarjan faneille tarpeeksi uutta, että se on oikeutettua julkaista tässä vaiheessa. Sen jälkeen nähtiinkin vähän pettymyksiä, sellaista niinkin Assassin's Creed näytti upealta, Forza Motorsport näytti upealta, Metro näytti upealta. Mutta sitten tuli State of Decay 2, ja tämä oli silleen, että niin, mä olin oikein silleen, että niin lähti kaikki niin kuin ilman mun pallia. Se oli silleen tyhjä niin kuin rantalelu, joka jätti yksin hiekalle. Silleen nopeasin vaan vaivaa, että ei, miten tylsää. Traileri, jossa ruvetaan näyttämään zombi-apokalyptin jälkeistä meininkiä. Kaikki on tyhjää, kaikki on kuollutta, kaikki on karua. Täällä vaan selvitään, juostaan zombeja pakoon. Ketä tämä vuonna 2017 kiinnostaa oikeasti? Näitä pelejä on nähty jo niin paljon, että tämä ei pysty tarjoamaan yhtään mitään uutta, mikä kaappaisi kyynisen pelityypin mielenkiintoa. Toki sieltä voi sanoa, että ensimmäinen oli hauska ja rakentelu oli hyvä, kaikkea sellaista, kyllä mä sen ymmärrän. Mutta tämän trailerin pitäisi myydä peli myös niille, jotka ei tiedä, mitä State of Decay on. Ja State of Decay ei näyttänyt trailerissaan yhtään mitään, mitä ei olisi jo aiemmin nähty. Siellä oli oikein kuin bloattereita, lössähtäviä zombeita, jotka räjähtää, kun niitä ampuu. Siellä oli iso hirviö zombi, joka on sellainen pikku pomomainen. Se oli niin väsynyttä. Ja ennen kaikkea se peli näytti aivan surkealta teknisesti, kun vertasi sitä Assassin's Creedia ja Metroa ja kaikkiin muihin. Se oli niin oikein räikeä iskuvästen naamoja, että niin tämä peli ei selkeästikään niin kuulu tähän samaan sarjaan. Microsofthan omistaa Minecraftia tässä vaiheessa. Ja se, mikä mun mielestä oli tosi positiivinen juttu tässä kaikessa, että niin, nyt oli tehty diili, että Minecraftia pystyy pelaamaan ristiin älylaitteilla, iPadilla, älypuhelimilla, PC:llä, Xbox Oneilla ja Switchillä. Siellä on sikarihuoneessa löyty kättä päälle, että joo, näin tehdään. Ja se on mun mielestä kova juttu, aika mullistava juttu tänä vuonna. Yksi kovimpia uutisia on niin kuin peliyleisön kannalta. Surullinen juttu oli se, että niin sehän vuotisi saman tien, että niin pleikkari oli vaan sanonut suoraan, että ei, we refuse. Että niin for the players, no ei, kaikille muille pelaajille, mutta ei. Pleikkari ei halunnut lähteä mukaan tällaiseen, mikä oli mun mielestä tosi outo ratkaisu. Se olisi ollut iso askel peliskenessä, että tällainen cross-platform play olisi ekan kerran kunnolla tehty, niin
se olisi avannut kaiken näköisiä uusia mahdollisuuksia. Jännä on myös katsoa, että niin, koska Microsoft ja Nintendo on lyönyt kättä tästä asiasta, niin tullaanko kenties näkemään jotain muuta yhteistyötä tulevaisuudessa? Sitä ei voi tietää, mitä taustalla on päätetty. Sitten rupesikin trailereita pyöriä ruudulla erittäin paljon ja kaikkea huikeata nähtiin. Siellä oli just niin kuin pari tällaista tosi pikkupeliä, jotka näytti silleen tosi mielenkiintoiselta. Ekana toi The Last Night, joka näytti olevan sekoitus Blade Runneria, Cyberpunkia ja Rolling Thunder Arcade-peliä, mikä mun tuli sitä heti ekana mieleen. Tosi mielenkiintoinen sekoitus. Sekä myös tämä yksi peli, tämä The Artful Escape, joka trailerin perusteella, teaserin perusteella näytti olevan joku musiikkitasoloikkapeli. Tosi hämärältä näytti, mutta aiheutti vähän mielenkiintoa, joten hyvää duunia sen teaserin tekijältä. Sea of Thieves on Raren uusi tulokas, joka on lupailtu jo viime vuonna, ja nyt se näytettiin sitten kunnolla taas pelikuvaa siitä. Vahvistui luulot justiin siitä, mitä se on, ja se vahvistui, että niin tämä peli ei ole mulle. Mä itse asiassa taidan pitää joku Sea of Thieves arvonnan tuossa myöhemmin, koska mulla on yksi T-paita, pari sellaista concept artiposteria, sekä joku pinssi siitä, että joku ne haluaa, niin pitää laittaa joku arvota, niin sitä pystyy. Mutta että niin Sea of Thieves, mä näen siinä potentiaalia tosi paljon siinä pelissä, että jos se niin kuin saa jää pelaajat innostumaan, se on niin vahvasti kovaa pohjaa, että kaikki merisodan käynti ja arteiden etsiminen ja sellainen, se näyttää tosi hauskalta, jos sellaista nyt tykkää. Se vaan vaatii just niin sen, että sulla on tietokone ja headset ja kaikkea, sä kommunikoit kavereiden kanssa, niin se ei ole ollenkaan mun juttu. Mutta Sea of Thieves, Rarella voi olla pienimuotoinen hitti tässä käsillä edelleen. Super Lucky's Tale oli peli, joka tuli ihan yhtäkkiä siihen ruudulle, ja se, vaikka sen pääoravan ääni tuntui olevan tosi ärsyttävä, sellainen pikkupoikamainen hihkuja, niin se itse peli näytti mun mielestä tosi kivalta. Siis siitä tuli mieleen, että 3D-tasoloikat on tosiaan tekemässä paluuta, mitä mä aikoinaan puhunkin jossain mun vanhassa videossa. Eli mulla tuli tosi hyvä fiilis siitä. Se oli samalla tavalla niin kuin Yooka-Laylee, mutta kenties parempi toivottavasti. Se näytti sellaista Collect-a-thon-peliltä, kerätään paljon kaikkea sen maastosta, mutta ne, ennen kaikkea se näytti se maailma, näytti vähän niin kuin Super Mario 3D Worldilta. Sitten tulee muut tällaiset niin kuin avoimet 3D-tasologat mieleen. Se oli musta tosi värikkään näköinen, ja kiinnostus sitä peliä kohtaan heräs oitis, koska tollaisia pelejä ei ole nähty liikaa. Tämä Lucky's Tale voi olla todella tsekkaamisen arvoinen tasoloikka, kunhan se vaan ilmestyy. Mä en huomannut, koska sen ilmestymispäivä oli. Ilmestymispäivistä puheen ollen kaksi odotettua peliä sai vihdoinkin ilmestymispäivät. Eli nyt me vihdoinkin tiedetään se, että Cuphead ilmestyy 29. syyskuuta. Eli loppuvuodesta tulee tosi hyvä. Cuphead on toinen peli, mitä aidosti odotan nyt loppuvuodelta. Eka on Wolfenstein 2. Cupheadia on odotettu monta vuotta, mutta mikä tässä nyt huolettaa, että siitä huolimatta, että vaikka se peli nyt sai vihdoin ilmestymispäivän, niin se oli kuitenkin heitetty vaan siihen trailerikiireeseen. Siitä nähtiin vain pieni teaserin mittainen 30 sekunnin videopätkä, joka ei käytännössä näyttänyt juurikaan mitään uutta, mutta kertoi vaan sen päivämäärän. Ja tästä mua vähän huolettaa, että niin voiko tässä olla takana, että niin tämä peli, jota on rakennettu kuin sitä kuuluisaa Iisakin kirkkoa, niin onko jouduttu nostaa jollain tavalla kädet ylös, tehty jotain kompromisseja, koska siihen kerrottiin, että alun perin se oli pelkkä Boss Rush-peli, ja nyt se piti lisää sitä tasoloikkameininkiä. Niin onko sitten jouduttu tekemään jotain, että niin aika on vaan loppuun, ja nyt sitten saadaan joku puoli valmis peli, joka muistuttaa vaan siitä, että miten hyvä se olisi ehkä voinut olla parhaimmillaan. Mä en tiedä, vähän pelottaa, mutta silti mä Cupheadin mielelläni ostan. Se on nyt jo ladattu tai ennakko-osettavissa 19.99 hintaan Microsoftin storesta. Melkein nappasin tänään jo kauppakassiin, mutta en nyt vielä. Jos sitten tulisi fyysinen versio, niin olisi kiva. Toinen peli, jota jo vuosi sitten kerrottiin, että on tulossa, oli se uusi Crackdown. Ja tämäkin oli jälleen kerran pelkistetty lyhyen pätkään. Ja tämä traileri ei ollut mun mielestä hyvä, ja se oikeastaan tappoi aika hyvin intoa mua tätä peliä kohtaan. Toki se näytti kivalta, mä tykkään aina, kun on cel-shadattua grafiikkaa peleissä, mutta jotain tässä on takana, kun tämäkin peli, jota oli tiisattu niin pitkään, näytettiin vaan nopeasti ja heitettiin pois. Ei ollut mainintaa mistään hienoista yksityiskohdista oikeastaan, vaan oli vaan Terry Crews, se näytteli, tai mikä jätkä se onkaan,
hehkuttamassa esittämässä hassuja, ja mua vähän pelottaa, että Crackdown on kokenut aikamoisia downgradeauksia mahdollisesti. Lyhyesti vielä muutamasta nimikkeistä. Fable ei ole kuollut, vaan näköjään siinä näkyy, että tänne Fable Fortune-niminen korttipeli on tulossa. Eli ihana Fable-pelisarja on nyt elossa enää vaan korttipelikloonin muodossa. Kaikki yrittää tehdä korttipelejä, ja tää Fablen hahmot, toki ne varmaan tavallaan voisi sopia korttipeleihin, mutta mun mielestä on vaan surullista, että niin se Fable-sarja, joka ihmiset dikkasi, jota jengi oikeasti odotti näkevänsä, nyt se on korttipeli. Se on sellainen kylmäpyyhe vasten kasvoja. Kylmäpyyhe vasten kasvoja ei ole Ori The Will of the Wisps, josta mä mainitsin jo viime videollani, koska se on nyt vahvistettu. Päivämäärää ei sanottu, koska Orin jatkoosa tulee, mutta se traileri, mikä nähtiin, voi hyvänen aika, miten kauniilta se näytti. Ja yhteen kohtauksella on saatu niin paljon tunnetta, että saman tien Ori and the Blind Forestin pelaajat tiesivät, että nyt tulee tunteikas peli jälleen kerran. Sähköpuun parempi, kun päästään jälleen kerran hyppelemään metsiin, ja mä oon tosi innoissani. Ja odotan innolla. Toivottavasti ilmestyy myös loppuvuodesta se peli, koska pimenevissä syyskuun illoissa olisi ihana lähteä tuollaiseen herkkään tasoloikka Metroidvaniaan. Nyt kun mä tiedän, miten kivaa se voi olla, niin voi hyvänen aika. Ja oikeastaan siinä kaikki, mitä mulla on kommentoitavaa näistä Bethesdasta ja Xboxin tilaisuudesta. No Backwards Compatibilityä laajennettiin vielä alkuperäisiin Xbox-peleihin, mikä on ihan siisti juttu. Mä en ole ikinä edes pelannut alkuperäisellä Xboxilla. Mä en koskaan pitänyt sitä ohjata käsissä, enkä mä ole koskaan pelannut yhtäkään Xbox, original Xboxin peliä sellaisena kuin mitä ne on ollut. Ehkä jos joku maine tulee hyvä, jollekin maalle voi napata halvaan joku peliin ihan vaan sen takia, mutta niin ihan jees juttu. Ja just näin. Mä tiedän, että mä jätin mainitsematta monia pelejä, jotka varmasti monia toisia ihmisiä kiinnostaa, mutta nämä oli ne, jotka mua eniten kiinnosti. Ja me palataan mun ensi viikon videossa sitten niihin muihin juttuihin, mitkä mua kiinnosti E3-silla. Eli siihen asti joudutte odottamaan mun mielenkiintoista mielipidettä näistä. Phil Spencerin hienoin sanoiva sano, se siitä, minä rakastan teitä. Moikka. Hey, don't stop.